Asiakaslähtöistä viherpalvelua. Puutarhurimme pitävät työstään ja me pidämme puutarhureistamme. Tämä välittäminen näkyy työmme laadussa ja tuntuu asioinnissa kanssamme. Meiltä saat kattavat viherpalvelut alkaen sisätilojen ruukuista ja kasveista jatkuen pihojen istutusalueiden peruskunnostukseen ja kausihuoltoon. Viherkasvien myönteinen vaikutus sisätilaan ja sen viihtyvyyteen on vertaansa vailla. Asianmukaisella huolenpidollamme viherkasvit kasvavat ja voivat hyvin. Kasvi on elävä, jatkuvasti muuttuva sisustuselementti. Me teemme mielellämme kukkaruukuistanne asiaa. Otamme nykyiset kasvit hoitoomme, teemme kokonaan uutta tai jotain siltä väliltä. Keväthuoltomme varmistaa istutusalueiden kasvuun lähdön. Vaalimme vanhaa ja istutamme uutta. Kesähuoltomme kitkee, leikkaa ja siistii. Syyshuoltomme valmistaa alueen tulevaan talveen ja seuraavaan kasvukauteen. Hyvin suunniteltu ja huolettu istutusalue on ilo pihassa kulkevan silmälle läpi koko kasvukauden.